Ja tervetuloa taas Keittiö 9.9 ja nyt pullat ja puustit on valmiina ja niissä tuli ihan kauniin ruskeita. Tai oho! Miltä maistuu? Aika jäykkä. Niin sättiin niitä jauhoja, että ei kyllä pitäisi olla jäykkää. Mutta olisiko siinä sitten, että olisiko siinä mennyt sitten hiiva tai... Se on hyvä. No eihän mä esissä, kun se on ihan hirveä. Tässä on nyt sellainen, että nää on vissiin... Tämä on juustolle. Se on ihan hirveä. Nää on vissiin ihan hirveitä. Mutta ehkä kotona jos kokeilee sillä normaalilla sokerilla. Voi keida. Voi silmäpulla. Näyttää kyllä aika pahalle. Et jos kotona kuitenkin sitten... Ehkä meillä tuli se, että me laitettiin se hiiva liian kuumaa maitoa ja peli oli siihen vai sitten menetetty. Onko aika jäykkää? Mut kuitenkin täällä on tää idea, mikä nyt oli, että tarkoituksenakin, että 9.9. Ja tää on hyvä, jos menee joskus pilalle tälleen, niin hyvä idea on tietenkin kuivattaa nää ja sitten käyttää vaikka koristeena jossain myöhemmin, että tämmösiä käytetään kaikissa leipomoissa tälleen, että ihan tarkoituksella tehdään sellaisia, että niillä voidaan vaikka tappaa ihmisiä, ja niistä tulee niin kovia, että... Nää voi laittaa tuonne meidän Keittiö 9.9 seinälle koristeeksi tosiaan, että nää tehtiin. Tavallaan lavasteita tässä tehtiin, että ei olla itse ihan syömässä. Että näissä näkee, että näitä resepti kovia. on... Nää on helvetin painavia. Mutta ehkä ne on kuitenkin silleen täyttäviäkin pitkällä aikavälillä. Se näyttää kuitenkin ihan hyvältä. Mutta tää menee just otan tälleen. Mutta toivottavasti tästä nyt sitten lähtee pullaleipuminen käyntiin. Tää oli tämmönen aika yksinkertainen resepti, että seuraavaksi Keittiö 9 palaa vähän haastavimmin menoin. Kiitos!